Ja tosiaan mun nimi on Simo Vänskä ja toimin ohjelmistoasiantuntijana CivilPointilla muun muassa Autodeskin tuotteiden parissa. Ja lähdetään suoraan itse asiaan, eli ensin Civil 3D, mitä uutta siinä tulee. Eli tässä alussa esittelen sitten ihan 2021 version uudistuksia, mutta sitten Civil 3D 2020 version päivitysversioissa, jotka on tullut sen aiemman pääversion jälkeen, niin siinä on tullut myös jotain hyviä muutoksia, niin käsittelen myös niitä tässä. Ne on toki ollut jo aiemmin käytössä tai käytettävissä, jos on tuo lisenssi ollut käytössä, mutta niitä ei välttämättä ole sitten vielä oikeasti kovin moni kerinyt kokeilemaan, niin käydään niitä tässä läpi. Mutta alussa ihan mitä on tässä 21-versiossa, niin ehkä siinä merkittävimmät parannukset on noihin paineputkityökaluihin. Eli siinä on parannettu niitä työkaluja putkiverkostojen luomiseen ja muokkaukseen. Ja voidaan luoda tämmöisiä automaattisia liitoksia liittyville putkille. Ja saadaan sitten putket sidottua haluttuun pystygeometrian profiiliin. Ja kun profiilia tai geometriaa muutetaan, niin päivittyy myös ne putket. Eli se on ihan näppärä toiminto siihen. Ja sitten putkia pystyy katkomaan ja yhdistämään helposti. Eli tosiaan 21-versiossa on jotain tuohon InfraWorks-yhteeksi käyttöä sitten myös parannuksia. Käydään ne tuossa InfraWorksin yhteydessä sitten läpi. Mutta jos katsotaan näitä Civilin sitten omia toimintoja, niin noissa 20-version päivitysversiossa tuli tämmöinen Collaboration for Civil 3D-mahdollisuus. Eli voidaan tallentaa noita Civil 3D-tiedostoja Autodeskin BIM 360-palveluun. Pysytään käyttämään XF-ja. Datashortcut-linkityksiä ja siinä on myös tämmöinen automaattinen tiedostojen lukitus, eli vähän tämmöinen pilvipohjainen yhteiskäyttöalusta. Ja toki sisältää sitten myös kaikki noin BIM 360 perustoiminnot, eli siellä on versiointia ja tiedostojen vertailua myös käytössä. Ja tosiaan tämä vaatii tämmöisen erillisen BIM 360 Design-lisenssin ja sitten tuommoisen Desktop Connector-komponentin asennuksen, jonka saa sitten Autodeskin sivulta ladattua. Eli tavallaan tämä Collaboration for Civil 3D-toiminnallisuus sisältyy tähän BIM 360 Design-lisenssiin. Ja ihan tuossa uusimmassa versiossa on toi Euroopan datapalvelin nyt myös käytössä, eli aiemmin siinä oli vain se USA:n datapalvelin, minne se tieto laitettiin, mutta nyt on myös toi Euroopan vastine sitten tullut mukaan. No sitten tuohon Dynamo on tullut päivitykselle, eli Dynamo on tuommoinen visuaalinen ohjelmointi alusta, millä saa sitten automatisoitua noita Civil 3D:nkin toimintoja, ja sehän on ollut jo aiemmin mukana vanhemmissakin versioissa, mutta sitten tullut uusia toimintoja, valmiita esimerkkejä, ja sitten tuommoinen Dynamo Player-toiminnallisuus, eli pystyy nopeasti niitä skriptejä sitten ajamaan, ja Dynamo ei enää myöskään vaadi erillistä asennusta, eli uusimmassa versiossa, 21-versiossa tulee suoraan siinä Civil 3D-asennuspaketin mukana. Eli sitä erikseen tarvitse sitten asentaa. Tässä voitaisiin katsoa sitä ihan tuossa ohjelmassa, miltä se näyttää. Eli tosiaan tässä mulla on Civil 21-versio ja tässä löytyy se Dynamo löytyy täältä Manage-välilehden oikeasta reunasta. Täällä on sekä tämä Dynamo että sitten Dynamo Player. Ja katsotaan vaikka tämän Dynamoa ensin, eli sen saa tuosta auki. Tulee tämmöinen erillinen ikkuna ja täällä pystyy tekemään uusia avaamaan olemassa olevia. Sitten täällä on kaikenlaisia
ohjeita, tutoriaaleja löytyy ja sitten on tämmöinen samples-osio täällä. Eli AutoCADille omat samplet ja löytyy sitten myös Civil 3Dlle näitä sample-objekteja. Eli siinä tuplaklikkaamalla päästään sitten katsomaan, miltä se näyttää. Eli tämmöinen visuaalinen tapa tehdä näitä, saadaan hyvin selitteitä. Värejä voidaan hyödyntää siinä selventämään sitä ja tänne pystyy sitten kaikenlaisia parametreja syöttämään. Ja Civil 3Dlle löytyy myös omia lisätoimintoja, eli periaatteessa tässä on nämä perustoiminnot, mitä pystyy tänne näitä toimintoja jo valmiiksi tänne lisäämään, eli AutoCADin toimintoja, Civil 3Dlle toimintoja, joita pystyy automatisoimaan, niin täältä löytyy niitä toimintoja, mitä tänne pystytään lisäämään näihin skripteihin, mutta lisäksi löytyy tuommoinen toolkitti, eli mulla tuossa Manage Packages-osiossa mulla näkyy, että mulla se on jo asennettu, mutta sitä alkaa siviiliä käyttää, niin sitä ei siellä oletuksena löydy, niin täältä pystyy sitten, tuossa on toi Search for Package, niin täältä pystyy sitten etsimään, eli tämä hakee myös muidenkin käyttäjien julkaisemia paketteja, eli tänne pystyy sitten julkaisemaan näitä skriptejä ja hakemaan sitten muiden käyttäjien esimerkkiä, mutta jos katsotaan vaikka tuo Civil 3D-toolkit, niin tuosta tuolla hakusanalla löytyy sitten, tästä pystyy sen tuohon asentamaan omalle koneelle. Ja tosiaan niin löytyy sen toolkitin toiminnot, sitten löytyy sieltä add-ons-osiosta, eli se täydentää näitä valmiina olevia toimintoja täällä. Täällä on sitten lisätoimintoja, mitä noista löytyy. Eli aika kattavasti saan toimintoja lisättyä tuohon Dynamoon. Joo, laitetaan tuosta Dynamo sitten kiinni. Ei tallenneta tuohon skriptiin tehtyjä muutoksia. Ja sitten täällä on lisäksi tämä Dynamo Player. Eli tällä pystyy sitten nopeasti ajamaan noita valmiita skriptejä. Tähän voi valita sen kansion, mistä ne skriptit haetaan. Ja täällä sitten tuosta Play-napista pystyy suoraan skriptin ajamaan. Ja sitten täällä on niitä lisäpainikkeita. Esimerkiksi tuossa on tuo ensimmäinen nappi, sillä pystyy antaa, jos on jotain parametreja, jos ei halua jotain tarkempaa tietoa vielä se skripti, niin voi syöttää tähän. Eli vaikka on putkikoon muutos, niin tähän pystyy sitten syöttää sitten se oikein koon, eli tuommoinen skripti tai sitten esimerkiksi tuommoinen, mikä luo tuommoisen selitteen, niin tämä ei kysy sitä, tai itse asiassa toi kysyy sen sijainnin, mutta sitten jos on jotain muita esimerkiksi tämmöisiä go-go-pointin, Civil 3D-pisteobjektin lisääminen haluttuun kohtaan, niin tämä ei kysy sitten noita valintoja siinä, eli siinä ei ole mitään inputteja, mitä pystyisi editoimaan. Ja sitten tämä kynäkuvake, niin tällä päästään sitten hyppää takaisin tuonne Dynamon puolelle, että jos haluaa sitten editoida sitä tai katsoa tarkemmin, mitä se on syönyt se skripti, niin tänne pystyy niitä tekemään. Ja otetaan tuohon pari yksinäistä esimerkkiä, miten sitä voi hyödyntää. Eli tässä tehdään tähän muutama esimerkkitoiminto. Eli ensin jos katsoisi tuossa on putken leveyttä, jos muutetaan, niin tuossa on putkia, niin tällä toiminnalla pystyy nämä kaikki muuttaa sitten oikein kokoisiksi. Eli tuosta otetaan vaikka play, niin se kysyy kohta meillä minkä kokoinen putki, toki jota sun valmiiksi voitu se siihen määrittää, mutta annetaan tuohon uusi koko ja play, niin huomaatte, että päivittyy tämä putken koko ja sitten toi selite myös tuossa. Ja luodaan sitten tuommoinen selitetoiminto, eli mitä AutoCADin tasoja tässä kuvassa on, niin tästä se tekee tuommoisen legend-selitteen. Eli tässä pystyy laittamaan halutessaan tuon
koordinaattimäärityksen, mihin kohtaan se luodaan. Tehdään tuohon oletukseen, se on määritelty tähän kuvaan oikein, eli pleitä, niin se tekee meille tuollaisen selitteen sitten tänne. Mitä tasoja meillä tuossa on. Ja katsotaan tästä vielä yksi esimerkki, vaikka voidaan tehdä noihin varusteisiin, niin vesihuoltovarusteisiin liittyviä Google Point-objekteja, eli tuosta vaan plane, niin se tekee sitten määritellyn Google Point-objektin, eli siinä tulee jotain ominaisuustietoa tuohon näkyville, ja otetaan tuo properties tuosta, niin täältä sitten saadaan näitä lisäoptioita siihen, mitä tietoa siihen saadaan laitettua, eli tuollainen ihan Civil 3D oma objekti, niin tähän saa sitten niitä tietoja helposti tuotua. Esimerkiksi tuossa taitaa olla korkoa ja numeroa siinä labelissa. Ja vielä yksi esimerkki tuossa, eli on tämmöinen siviilin väylämalli, niin halutaan sitten näille mittalinjoille ja taiteviivoille laittaa lisätietoa, eli saadaan korkoa laitettua offsettia näkyviin tuohon näytölle paalu lukemaan, niin tuossa on valmiina tuommoinen skripti, mikä sen tekee, eli luo tavallaan tuommoisen tekstimerkinnän ja sitten tuommoisen ympyrän vielä tuohon noiden viivojen kohdalle, eli piirtää automaattisesti paaluluvun offsetin ja sitten tuon korkeusarvon tuohon. Eli tekee automaattisesti koko väylämallille. Eli tässä muutama tämmöinen yksinkertainen esimerkki. Toki voi sitten tehdä monimutkaisempiakin esimerkkejä tuossa, mutta tässä tulee hyvin noita sample-tiedostoja valmiina mukana. Jees, mennään sitten katsomaan noita muita. Otetaan tuo Dynamo Player piiloon. No sitten tuo ArcGIS Online on tullut sellainen, että saadaan tuotua myös Civil 3D omiksi kohteiksi ArcGIS Onlineista tietoja. Eli saadaan määriteltyä, onko ne mittalinjoja tai mitä kohteita ne edustaa sitten Civil 3D:ssä. Ja voidaan tehdä muutoksia ja tallettaa sitten ne muutokset takaisin tuonne ArcGIS Online edellyttäen toki, että meillä on riittävät oikeudet sitten siihen tallennukseen. Ja sitten pystyy myös Civilin 3D-tietoja julkaisemaan tuonne ArcGIS Onlinein tarvittaessa. Ja sitten löytyy myös tuommoinen ihan tiedostopohjainen ArcGIS File Geodatabase Export, mitä pystyy myös käyttämään, jos tuo online-palvelu ei ole käytettävissä. Ja tuossa 21 versiossa voidaan siirtää myös objektien ominaisuustietoja mukana, eli siihen tulee sellaisia parannuksia. Mutta tässä lyhyesti noin Civil 3D-uudistukset. Katsotaan sitten noita InfraWorksin uudistuksia seuraavaksi, mitä siinä on tullut. Eli InfraWorksissa ei tänä vuonna, tai 21 versiossa on vielä hirmu suuria uudistuksia, ja toki InfraWorks on päivittynyt hyvin usein vuoden aikana, eli siitä taisi tulla pari päivitysversiota viime vuonna, eli sinne todennäköisesti tulee taas sitten jonkun ajan kuluttua taas uutta päivitystä, mutta katsotaan tuossa, mikä on tässä 21 versiossa uutta. Eli siinä on tosiaan tietojen siirto eri ohjelmien välillä tullut parannuksia, eli InfraWorks, Revit ja Civil 3D, niin niiden välillä saadaan tietoa näppärästi siirrettyä. Aiemminkin siinä on ollut linkityksille, eli se tieto on kyllä saatu jo siirtymään, mutta tässä on hieman tullut parannuksia, eli nyt on Civil 3D:n omat väylämallit saa suoraan näkymään oikein tuolla InfraWorksissa. Eli aiemminkin ne on sinne saanut vähän eri tekniikalla
eli ne on tuommoisia InfraWorksin objekteiksi, mutta nyt on tuommoinen oma lisäoptio vielä noihin Civil 3Dstä tuoduille väylille, eli näytän kohta tuossa, miten, miltä ne näyttää sitten nyt tässä uudessa versiossa. Ja sitten myös, jos me tehdään silta InfraWorksin työkaluilla, niin se saadaan myös sitten siviiliin tuotu, ja sitä voidaan hyödyntää sillä siviilissä eri tavalla. Katsotaan sitäkin tuossa kohta. Ja sitten saadaan myös revittiin tuotua tarkemman suunnittelun pohjaksi tuo silta. Eli saadaan siellä revitissä sitten vaikka tehtyä raudoitukset ja niin edespäin. Katsotaan tuosta, mä näytän tämän prosessin tuossa lopuksi, mutta sitten oikeastaan InfraWorksiin liittyen, niin siellä ei muita suurempia uudistuksia tässä 21 versiossa ole. Eli 20 version päivitysversiossa toki on tullut jotain uudistuksia, jos katsotaan vaikka tätä, niin ihan ohjelmassa, niin huomaatte, että toki näkyvä uudistus on se, että tuossa tämä käyttöliittymä on muuttunut, muistuttaa enemmän noita Civil 3D:n tai muita AutoCADin valikoita, ripponia, eli tässä on tämmöinen samantyyppinen rippon kuin sitten noissa muissakin Autodeskin ohjelmissa, eli tänne vähän ryhmitelty eri tavalla nämä toiminnot. Eli aiemminhan oli tämmöisenä kelluvina palloina tässä ne toiminnot, eli sitä on vähän yhdenmukaistettu. Eli aiemmin no InfraWorksin edeltäjissä oli jo tällainen rippo, mutta siitä siirryttiin niihin nappuloihin ja nyt on tavallaan taas palattu siihen vanhaan, toki ihan uudelleen suunniteltu, että ei niin kuin muisteta sitä vanhaa millään tavalla, mikä on siinä alun perin ollut. Ja sitten on vähän optimoitu tätä näille ison resoluution näytöille, eli vaikka olisi isokin resoluutio, niin nämä esimerkiksi aloitussivun nämä mallin esikatselukuvat, niin nämä näkyy oikein kokoisina. Aiemminhan ne oli hyvin pieniä, jos oli iso resoluutio tai 4K-näyttö. Ja oikeastaan muuta semmoista suurempaa ei ole tähän InfraWorksiin tullut nyt viime aikoina. Ehkä toi multi-user lisenssi, eli verkkolisenssimahdollisuus tullut käyttöön. Ja sitten ArcGIS:in tietojen tai attribuuttien vienti, niin se onnistuu myös. Aiemmin toki saanut tietoja vietyä muutenkin. Ja sitten esimerkiksi tuo Traffic Simulation, millä on liikennettä simuloida eri olosuhteissa, niin siihen on tullut parannuksia, eli sopeutuu paremmin erityyppisiin risteyksiin ja muihin komponentteihin se simulointi. Mutta katsotaan lopuksi se, ehkä mikä oli tärkein tuossa 21 versiossa, niin oli tuo yhteiskäyttö, eli otetaan tuosta vaikka toi, eli tässä on Civil 3Dstä näkymä, eli tässä on tehty ihan siviilin omilla työkaluilla tuommoinen väylämalli. Ja sitten tämä väylämalli halutaan siirtää tuonne InfraWorksin puolelle, niin täältä voidaan se tuoda. Meillä on kaksi vaihtoehtoa, joku Civil 3D DVG tai IMX. Eli jos meillä on siviili asennettu samassa koneessa kuin InfraWorks, voidaan käyttää tuota Civil 3D DVGtä. Tai sitten jos on kollega tehnyt vaikka siviilillä sen ja omalla koneella ei satu sitä siviiliä olemaan, niin sitten voidaan siviilistä exporttaa tuommoinen IMX-tiedosto. Lopputulos on sama kummassakin. Käytetään tässä sitä Civil 3D-toimintoa. Eli avaan tuon DVG, mikä on Civil 3D:ssä tehty, missä se väylä on, ja valitsen sitten mitä tietoja siitä tuodaan, ja sitten mennään konfiguroimaan noita asetuksia, ja täällä on kaksi asetusta, on tuo Component Road tai sitten tuo Corridor Component Road, mitä voi käyttää. Ja
tässä on sitten nämä component mapping -toiminnot, eli tuolle corridor component roadille laitetaan sitten noin materiaalit, mitä erityyppisille väylämallin kohteille halutaan laittaa, eli tästä pystyy sitten myös etsimään niitä materiaaleja vaikka, tai muitakin tietoja tuolla hakukentällä, eli näitä on aika paljon näitä asetuksia, niin tuosta saa sitten näppärästi ne haettu. Ja tosiaan käytetään nyt tuota Corridor Component Roadia, eli tämä tuo sen sellaisena, kun se näyttää siviilissä. Eli tuodaan se tähän seuraavaksi. Eli tämän näköinen. Ja sitten jos verrataan siihen vanhaan tapaan sen Component Roadiin, niin tästä valitaan nyt se ja päivitetään se, niin se näyttäisi tältä sitten sillä vanhalla tavalla, eli tämä on niin kuin sitten editoitavissa täällä InfraWorksin puolella InfraWorksin toiminnolla, mutta sitten tämä toinen tapa, niin tämä säilyttää sen ulkonäön sitten paremmin, eli mikä se on siviilissä aiottu. Ja toki tähän ei tehdä tällaista pengertietä, vaan tähän tehdään silta, eli tehdään seuraavaksi InfraWorksin toiminnolla silta. On myös mahdollista tehdä tunneleita, jos niin halutaan, ja haluttuun kohtaan sitten luodaan se silta. Ja tätä voi tarvittaessa sitten vielä muokata, tuossa näkyy nyt vaaleansiniset lieriöt, tuossa niillä voi sitä muokata. Sitten kun meillä on silta valmis, niin täältä löytyy tämmöinen Publish Civil Structures -toiminto. Eli tällä kun julkaistaan toi silta, niin saadaan se vietyä sekä siviiliin että sitten revittiin toi sama tiedosto, eli otetaan tuosta Create New, ja tuossa luodaan se tiedosto, ja sitten mennään, nyt hypätään siviilin puolelle, ja käytetään vaikka tuota Open Model-toimintoa, niin tuodaan toi silta IMX-formaatissa, eli se on se sama IMX-siirtoformaatti, mistä jo aiemminkin mainitsin, eli tuo samainen silta tulee tänne meille tuohon malliin, ja tai tuohon Civil 3D-kuvaan, ja sille on Civilissä tehty tuommoinen oma Bridges-luokitus, eli näkyy täällä vasemmalla sitten tämmöinen, ehkä tuonne alle tuli se silta. Ja tuossa jos katsotaan vaikka Object Viewerillä tuossa Civilissä, niin se on ihan 3D-esitys siitä. Ja toki sitten jos tuohon siltaan tulisi päivityksiä tuolla InfraWorksin puolella, niin sitten se pystyttäisiin päivittämään tänne. Ja on myös mahdollista sitten projisoida se tuohon pituusleikkaukseen vaikka toi silta. Eli saadaan se sitten myös noihin pituusleikkauksiin lisättyä. Eli voidaan hyödyntää eri tavalla tuota. Tosiaan tämä oli yksi InfraWorksin suurin uudistus, että saadaan niin kuin yhteiskäyttöä tuohon siviiliin parannettua. Sitten voisin vielä näyttää yhden esimerkin tuosta samainen tiedosto. Otetaan vaikka tuosta Revittiin se, eli otetaan Revitin projekti auki ja sitten löytyy Add-ins-osiosta löytyy, ensinnäkin on tuo Import Civil Structures ja sitten tuossa on tuo Category Mapping, eli siinä määritetään minkälainen, mihin Revit-kategorioihin se liitetään tuo malli. Ja tuosta sitten tehdään se importti, eli sama tiedosto, mikä äsken tuotiin siviiliin, niin tuodaan nyt Revittiin. Ja tosiaan saadaan se sitten näitä eri näkymiä Revitissä katseltua, eli siinä on level 2, level 1, ja sitten vielä saadaan, tosiaan voidaan 3D:ssä tarkastella, miltä se
miltä se näyttää, eli tätä voidaan sitten hyödyntää sitten, jos Revitillä halutaan suunnitella tarkemmin sitä siltaa. Mutta tässä oikeastaan olennaisimmat tuosta InfraWorksista. Ja InfraWorks ja Civil 3D-koulutuksia saa CivilPointilta ja samoin myös ohjeistusta tuohon käyttöönottoon. Ja myös verkkokoulutuksena toki järjestetään ja tällä hetkellä vain verkkokoulutuksena, toki jatkossa sitten ihan normaali koulutuksen tilanne normalisoituu. Ja sitten CivilPoint ja Civil 3D-asiakkaat saa käyttöönsä tuommoisen lokalisointipaketin. Eli jos olette meiltä hankkinut siviliä ja haluatte sen paketin, niin voitte ottaa vaikka meidän myyntiin tai minun yhteyttäni, niin saadaan se teille myös käyttöön. Eli siinä on erilaisia asetuksia ja tyyliä sitten Suomen oloihin lisätty. Onko jotain kysyttävää tässä vaiheessa? Pitää olla tullut tuonne meidän kysymysikkunaan. Meillä on tähän mennessä kysymyksiä, mutta jos tulee jatkossa jotain kysyttävää, niin voitte ottaa toki yhteyttä myyntiin tästä ihan minun henkilökohtaisesti, eli simo.vanska@civilpoint.fi, niin jos tulee jotain kysyttävää näistä uusista toiminnoista. Mut kiitos mun puolesta kaikille osallistujille. Palataan tarvittaessa asiaa, jos tulee kysyttävää Civilista tai InfraWorksista. Kiitos.